tänään mulla olisi tarkoitus syödä pelkästään jouluruokia tämä päivä. Elikäs nytten aamupalaa ensin. Mulla on ihan hirveä nälkä jo, kello on 9:30 aamusta suunnilleen. Kahvia mä laitoin just tippumaan, koska mun jokaisen aamuun kuuluu kyllä kahvi myöskin jouluna. Mutta sitten muita aamupala-asioita. Eli aamukahvin lisäksi mulla olisi tällaista joululimppua, sit siihen tulisi levitettä ja valkohomejuustoa. Tää on mun ihan ehdotonta lemppari. Myös sinihomejuusto on hyvä, mutta mä ostin nyt vaan yhtä tällaista, koska en nyt vielä ennen joulua kuitenkaan viiti ostaa ihan kaikkia jouluruokia. Joten tänään mennään tällaisella aamiaisella. No niin, se olisi lounaan aika. Mulla vähän venähti tää nyt, kun mä oon kuvannut yhtä toista videoa, että oon huullut tässä kaikkea välissä. Niin, kello on nyt 1:15 suunnilleen. Mulla on täällä tänään siis jouluruokalounas. Eli mulla on täällä porkkanalaatikkoa, perunalaatikkoa, lanttulaatikkoa. Sit mulla on tuolla kylmäsavulohta. Ja sit mä ostin nyt tällaista kinkkua. Jouluna mä aion paistaa sit sellaisen erilaisen kinkun, mut nyt on tällaista. Ja sitten olisi maissia, oliiveita ja sitten mä laitan vähän kurkkua ja tomaattia vielä, että tulee vähän kasviksia edes. Niin tällainen joululounas on tänään sitten. Näillä mennään. Oi että, tämä haaste ei siis todellakaan tuota mulle mitään ongelmaa, koska mä tykkään kaikista jouluruuista suunnilleen. Okei, no ei nyt ihan kaikista, mutta ainakin näistä kaikista, mitä mä ostin itselleni, niin laatikot on ihan best. Mä oikeastaan osaisin sanoa, että mikä on mun lemppari, mutta ehkä niinkö peruna ja lanttulaatikko on mun lempparit. Mä otan nyt tällä samalla lusikalla näitä kaikkia, mikä on vähän ällöä, mutta mä syön itse näistä pelkästään. Sama kai se. Näyttäis myös siltä, että näitä laatikoita saattaa jäädä muutamaksi muuksikin päiväksi, eli mä saan syödä tästä jopa viikon jouluruokaa, vaikka piti syödä vain yksi päivä. No, saa nähdä. Sitten mulla on täällä skinkadeja ja lohta. Niin apua, tää on niin vaikeeta yhdellä kädellä nyt yrittää tehdä mitään. Laitan tänne nyt kinkkuu. Täällä laittaa kaksi siivua. Noin. Mä en kyllä lämmitä, nää mä lämmitän. Laittais nää nyt lämpiä. No niin, mitäs tykkäätte? Laatikoit, maissia, oliivia, kalaa, kinkkua ja sit vähän kurkkua, tomaattia kasvikseksi. Ja siis katsokaa, no mä näytän täällä toisella puolta, mitä mä hommasin myöskin. Tällaiset kivat pöytätabletit jouluiset. Mut joo, mä nyt syön tämän tästä. Ja katsotaan sitten taas myöhemmin, mitä sitten syö. Mä oon lähdössä nyt mun mummulaan. Mulla on täällä kudin mukana ja koska tänään on syödä vain jouluruokaa, niin mulla on eväänä täällä joulutorttuja, joulupipareita ja glögiä. Niin, kello on nyt 3:50, siitä on reilu tunti, kun mä söin lounasta, joten mulla ei todellakaan vielä nälkä, mutta mä otan nyt noitosta evääksi, niin onpahan siellä sitten jotain syömistä. Roome on ollut tänään mummulla hoidossa, koska mulla on ollut tänään hirveästi kaikkia hommia, joten mä menen nyt sitten hakemaan Roomea samalla ja tämän kutimen, niin voi vähän kutoa siellä mummun kanssa ja sitten on joulueväitä mukana. Joten let's go! Siellä on lunaliini ja rompu ja pikkutipsu. Ja sitten otetaan vähän joulutorttua, glögiä ja piparia. Ja teille nytten, te söitte jo. Mä tulin justiinsa kotiin mummulasta ja jotenkin tää päivä on mennyt ihan tosi nopeasti. Mä mietin, että mä voisin ehkä tehdä vielä iltapalaksi yhden palan sitä joululimppua. Ja sitten, en tiedä, otaks mä sit joulutortun tai jotain vielä lisäksi. Musta tuntuu, että mä en ihan hirveästi tänään edes syönyt tän päivän aikana. Jotenkin ei oo tehnyt mieli, että tää päivä on vaan mennyt tosi nopeasti. Niin nyt ihan kohta alkaa Big Brother. Mä ajattelin, että jos mä ottaisin sitten samalla iltapalaa tuohon vähäsen. Mä siis jätin sen glögin mummulaan, joten mä ajattelin nyt tehdä sitten kaakao, koska niinkön mun mielestä kaakao kuuluu kylmiin talvikeleihin, niin eiköhän tää jouluunkin sovi.
kaakao olisi parasta, kun se tehtäisi kuumaan maitoon, mutta mä teen yleensä vaan kuumaa vettä. Ja sitten mä laitan kylmää maitoa sekaan, niin siitä tulee aivan hyvää. Om nom. No niin, tässä olisi sitten mun iltapalasetti. Eli joululimppuu valkohomejuustolla, joulutorttua, joulupiparia ja kaakaota. Näillä mennään. Kello on nyt 10 illalla. Mä katson vielä Big Brotheria ja rupean sitten hankkimaan nukkumaan. Eli eipä muuta kuin seuraavaan lukuun.